Semifinaali numero 2. Simolle etsitään finaalivastustaja. Peli alkaa. Vähän liippas yli tämä pallo laidasta. Nyt pääsee Mikko yrittämään pitkän tauon jälkeen, miltä syöttäminen tuntuu. Loistavaa lyönti Mikolta sinne. Jos tuttavillemme puhutaan, niin hänet ollaan näissä pickleball-piireissä tunnettu miseenä, niin rinnastan nyt Viitajylhän Mikkoa miseeksi loppupeliin ja Jesse Korhosta Jesseksi. Voisin Jesuksikin sanoa, mutta ei vielä kukaan ole ottanut sitä käyttöön, niin puhutaan vaan ihan Jessenä. Jessehän voitti oman alkulohkon ja Mise oli kakkosena omassa ryhmässänsä. Tässä kohtaavat A2 vastaan B1 ryhmätermiin. Oi, siitä hieman onnekas pomppu Miselle. Jesse otti rintakuoletuksella vastaan, mutta siitä ei valitettavasti pisteitä tässä pelissä tule. Ei ole arvostelutuomareita paikalla, niin omasta pisteestä, omasta syötöstä voi saada vain pisteitä ja vastaanottavana ei. 1-0 Miselle peli. Pistetili ja vaatto. Tähän Masters semifinaaliin 2024. Jesse sai varastettua puolen vaidon hienolla lyönnillä. 0-1. Ensiksi sanotaan syöttävän osapuolen. Pistepotti. Hienoa pallottelua laidasta laitaan. Loistavaa palloa. Yksi yksi. 1-0. Syötön vaihto. 0-1. Tiukoissa. Merkeissä ollaan aloitettu tämä peli. Aurinkoa piisaa edelleen 35 astetta vähintään. Varjossa 25. Kenttä on tulikuuma. Kentän pinnasta ollaan juuri mitattu 48 asteen lämpötila. Siihenkö makkaran laittaa, niin nopeasti kärjistyy. Sinappia päälle, niin jaksaa pelata. Tässä niin kuin näkyy, niin molemmat pelaajat, Jesse ja Mise, käyttävät myös kahden käden lyöntitekniikkaa. Sieltä Jessetä hieno kahden käden volleitaitto, joka hakeutuu yhden käden kämmen kontrolliksi, mutta hieman liippaa yli. Hyvin oli Jesse tämän pallon päällä, mutta valitettavasti ei saanut konvertoitua pisteeksi. Ja 1-1 peli. Kättän mausin, eli verkkopelin päästiin tässä. Verkkopeli on silloin, kun molemmat pelaajat kohtaavat toisensa tuossa keittiövivan tuntumassa. Jos ei kotona tykkää kokkaushommissa, niin se on vähän harmi homma, koska tässä pelissä niitä taitoja tarvitaan erittäinkin usein. Mise koittaa hakea tällaisilla korkolyönneillä takaisin pallon positiota. Jesse puolustaa pallon päällä. Vähän taisi liipasta yli ja tämä Misen puolustus, lobbaaminen toimi. Tässä kannattaa katsoa, että millaisia lyöntivalintoja kummatkin pelaavat käyttävät. Kaksin pelissä pickleballissa on olennaista, että lyödään mahdollisimman suurella paineella ja sinne kumminkin miksataan sellaisia pehmeitä, tiukkoja kulmia, niin kuin siinä Jesseltä tuli. Hieno hybridi kahden käden topspin droppi laitaan ja sai tällä syötön itsellensä. Ja mailakin välillä tipahtelee kädestä. Hieno kättämauspallo menessä ja Jessellä vähän liippaa lopussa. Äärimmäistä taitoa vaativa pelityyli, kun päästään kaksin pelissä verkolla ja siellä mitellään. 1-2 peli. Ei meinaa tulla
eroa miesten välillä millään. Molemmat pitävät vielä erittäin kurinalaisesti oman positionsa kentällä. Vähän kuitenkin näyttää siltä, että Jesse pitää verkkoa hallusta ja Mise kamppailee täältä takakentältä päin tarkoilla topspin lyönneillä. 2-1 Jesselle. Ja siitä kahden käden lyöntitekniikka hieman petti Jessen haaveet. Vai voivatko haaveet ikinä oikeastaan pettää? Vähän pitkäksi meni Misellä. Nyt tässä on selkeästi tällainen tarkkailuvaihe pelissä. Kumpi saa pari pistettä putkeen, niin peli taas pääsee rullaamaan hieman paremmin. Semifinaali kyseessä 2024 Masters. Kaksin pelissä. Erittäin taitavia pelaajia meillä on ollut tämän vuoden turnauksessa mukana. Jos sitä listaa käy läpi, niin täällä on muun muassa Mikko Rahtu, joka tunnetaan seikkailijana. Saimo, eli Simo. Nähdään finaalissa. Sitten Mise pelaa tässä vastaanottavana nytten. Joakim ei näy täällä tällä hetkellä, tippuu jo alkulohkossa. Samu Kivirinta on muun muassa Suomen nelinpelissä Suomen edustajana Euroopan mestaruuskisoissa. Tässäkin on video saatavilla YouTube-kanavilla, miten he karsinnan selvittivät Kuopiossa Best of Vitos pelimuodossa. Tämä on Jonne Toivonen, pronssipeliin päässyt tässä turnauksessa jo tipahti ja Aleksi Autti. Hallitseva Masters-mestari viime vuodelta. Hänkin jäi tällä kertaa alkulohkoon. Ja Joel Kaasinen tippui myös alkulohkossa ja Jesse Korhonen nyt syöttämässä. Hieman tämän vuoden osallistujalistaa 2024 seikkailija Masters kaksin pelissä. Siitä Jesse teki hienolla kontrollilla varman pisteen. Viisi, yksi, yksi. Alkaa repeämään. Kaksin pelissä tosiaan riittää, että sanoo 5-1, mutta jos nelinpeliä pelataan, niin silloin 5-1-1, se jälkimmäinen 3-1 viittaa syöttövuoron numeroa. Kun molemmat pelaat syöttävät, niin ykkösyöttä sanotaan loppuun ykkösen, vaikka 5-1-1, ja kakkos pelaa sitten kakkosen 5-1-2. Ja kun molemmat ollaan käyty läpi, eli ollaan hävitty pallon molempien puolesta, niin sitten tulee syötönvaihto. Niin pitkään jatketaan aina samalla syöttöllä, kun tulee pisteitä. 1-5. Palloa ilmeisesti piti hieman puhaltaa, että se saa ylimääräistä spinniä ja saadaan parempi pelipallo aikaiseksi. Taisi puhallus osua pyytäjän eli Jessen oman nilkkaan. 2-5. Hyvin pääsi Mise takaa painostamaan, mutta valitettavasti viimeinen lyönti ei löytänyt kotia. Olisi voinut harkita jopa crossiin lyömissä, mutta siinä päätettiin lähteä hakemaan laitaa pitkin suoraa lopetusta viivan tuntumaan. 5-2 Jesselle. Voittaja finaaliin. Semifinaalissa 21 pelataan kahden pisteen erolla. 12 pisteessä pidetään vesitauko, jos pelaajat niin haluavat. 6-2 Jesselle. Uskomattoman kuuma keli on kyseessä. Aivan kun oltaisin Dallasissa. Yhdysvalloissaan tämä laji on lyönyt jo läpi. Siellä ei pelata leikkirahoilla, vaan sopimuksetkin lasketaan helposti jo kymmenissä miljoonissa ja miljoonissa ja sadoissa tuhansissa ammattipelaajien kesken. Eli siellä on niin kuin satoja ammattipelaajia jo tämän lajin parissa, mitä välttämättä Suomessa ei kovin moni vielä ole tämän lähetyksen ulkopuolella kuullutkaan. Taitaa olla tällä hetkellä Yhdysvalloissa kasvavin urheilulaji ja jopa harrastetuin, tai ainakin lähellä sitä. Et kohta menee kaikkien lajien ohi, että tennistä, sulkapalloa, jalkapalloa, mitä näitä kaikkia nyt ihminen voi ropallaan aktiivisesti
vapaa-aikansa viettää. Niin pickleball löytää koko ajan enemmän ja enemmän jalan sijaa. Itsekin olen tätä lajia pelannut jo parisen vuotta ja saanut tänä vuonna kutsun myös Mastersiin. Tästä kaksin pelissä tipun alkulohkoon, niin olemme nyt selostaja puuhissa. 6-2 ilmeisesti peli Jessen hyväksi. Sieltä tuli Jesselle taas piste. Hyvä tuollainen hybrid-droppi laitaan. Siihen on vastustajan erittäin vaikea päästä puolustavasti väliin niin, että pallo ei poppaa, että pysyisi turvallisena seuraavaan jatkolyöntiin. Et pelaajat tässä miettivät koko ajan, että joka lyönnissä sopiva paine ja sopiva kulma, että toinen ei pääse rankaisemaan tavalla, mihin itse ei enää jatkopallon mukaan. Tämä on hirvittävää myöskin psyykkistä taistelua oman itsen sielun kumppaninsa kanssa. Todella raastava ja fyysinen laji on tämä kaksinpeli. Pelitilanne tällä hetkellä. 9-2 Jessen hyväksi. Ensimmäiset semifinaalista tosiaan meni jatkoon. Simo Leppänen voitti pelin 22. Vastassa oli Jonne Toivonen. Masters 24 vuosi kerrallaan. Tästä haetaan Simolle vastustajaa. Jessellä on pieni flow-pätkä menossa. Flowhan on tunnetusti tällainen tietynlainen henkilökohtainen tila, kun tunnetaan, että ollaan tulessa ja omaan tekemiseen luotetaan maksimaalisesti. Ja oma suorituskyky kentässä hipoo oman taitotasonsa huippua. Kaksi yksitoista. Syöttäjän pistät ensimmäisen. Hyvin. Mise ehtii jokaiseen palloon, mutta Jessellä on varma kontrolli. Pallo kerrallaan sieltä tulee murskaavalla tavalla. Kahdessa toisessa tosiaan pidetään pieni vesitauko, kun täällä on hirvittävän kuuma. No niin, vesitauko on vietetty ja puolet on vaihdettu. 12-2 peli Jesse Korhoselle. Tästä jatkuu meidän semifinaalimme. Noi kova heti. Ensimmäinen tauon jälkeinen pallo. Misellä pitää puolustus hyvällä tavalla. Kaksi kaksitoista. Oi. Oli loistavaa lyönti Miseltä laitaa, mutta Jessetä vieläkin parempi pelastus. Mise jäi vähän katsomaan näppejä ja vähän liuku seuraava lyönti yli linjoihin. Hieno pallo. 12-2 Jesselle. Välillä näyttää, että miten ei verkon yli saa palloa, mutta nelin pelissäkin huippuammattilaiset, muun muassa Wimbledonin finaalin voittajat, niin välillä kämmäävät ihan samalla tavalla peruslyönneissä ja harjoitustunteja. Riittääkö 1000 yhteen vuoteen? Ja jos aletaan vuosia miettiä, niin siellä on 10 000, jos ei 10 000 harjoitustunteja. Ja hekin lyövät verkkoa, niin tämä on tällainen niin kuin enemmänkin ajoitus- ja positiovirhe, eikä niinkään lyöntivirhe. Eli puhutaan yllättävänkin inhimillisistä asioista niidenkin kesken, jotka lajin hallitsevat. Toki mitä enemmän on harrastanut lajia, niin sen harvemmin niitä tietenkin tekee, koska saa ajoituksen ja tekniikan ja oman liikkeisen mukana solutettua paremmin yhteen. Missi on tullut erittäin vahvasti tähän
vesitauon jälkeisen puolikkaisen mukaan. 5-12. Puolikkan alkaessa peli oli 2-12. Misen harmiksi, mutta nytten muutama piste on kertynyt plakkariin. Katsotaan, saako Jesse kasvatettua johtoa. Tilanne on 12-5. Ja siellä erinomaisella syötöllä, painavalla, pitkällä, kovalla syötöllä saatiin yksi piste anastettua. 13-5. 21 pistettä tarvitaan finaaliin pääsemiseksi. Kahden pisteen ero vaaditaan, jos tiukaksi mittely menee. 14-5 Jessen eduksi. Taas haettiin painavaa syöttöä takaviivalle, jotka yleensä antavat hyvän tilanteen seuraavaan pallon. Ja se nyt suoraan pistä niin hyvän jatkopallon, mutta tällä kertaa valitettavasti hieman meni yli. Ja sellainen peliajatus on tähänkin lajiin hyvä, että jos ei välillä mene syöttö yli, niin silloin todennäköisesti ei laita riittävästi painetta palloon ja pelaa liian turvallisesti, jolloin vastustaja pääsee helpommin peliin kiinni ja saamaan painetta. Eli paineen luonti on tässä lajissa erittäin tärkeä. Missi on laittanut nyt tällaisen pienimuotoisen hypejunan käyntiin, mutta tulimerkit vielä uupuu. 8-14. Toisen puoliskon alkaessa peli oli 2-12. Nyt se on 9-14. Nopeita, helppoja pisteitä. Nyt on muutaman saatu putken kerrytettyä. 10-14. Nytten syntyi jo yksi tulimerkki pään yläpuolelle. Sen verran kovaa tekemistä on kentällä. Missi on saavuttanut flow-tila. Flow-tilassa pelaaja pystyy suorittamaan oman taitotasonsa maksimaalisella huipputasolla. Siinä nähdään nyt Misen osaamista parhaimmillaan. Hallitseva Suomen mestari. 11-14. Sieltä Jesse katkaisi hot streakin. Mut tulimerkki pysyy. Tulimerkki pysyy Misen päällä vielä siihen asti, kun Jesse saa katkaistua sen tekemällä oman pisteensä. Okei, vähän psykologista. Jaksaa vielä. Joo, kävi Misen pienen minimaratoninkin juoksemassa. Antoi kaverille pallon käteen. Verkkonauhan toisella puolella. Jesse on kumminkin huippu-urheilija, niin ei tästä kumminkään vaatinut häiritsemisestä virhettä tai keltaista korttia Miselle. Ja Mise pääsee suoraan tulimerkissä nyt jatkamaan, kun tästä syöttövuorosta selvisi. Vielä haki Mise sieltä palloa. Jesse, joka tätä palloa ohi. Ja sitten hieman tokaistaan. Ei voi rumia sanoa kuitenkaan sanoa tällä kentällä, kun kyse on Masters-turnauksesta. Keskittykin lyömään pallon kenttään. 14-11 Jessen hyväksi. Misellä tulimerkki pysyy. Vielä on vaara Jessen kannalta. Mise lähtee striikkaamaan, eli saamaan putkeen pisteitä. Se on erittäin haastava tilanne urheilijalle psykologisesti, kun itselle ei tule pisteitä ja kaveri pikkuhiljaa saavuttaa ja saa monta putkeen. 14-11. Huonoa tuuria. Erinomainen suoritus Jesseltä, mutta tällä kertaa oli kenttärajat vastaan. 11-14. 21 pistettä vaaditaan voittoon. Kahden pisteen erolla mennään tarvittaessa. Hieman yli. Misen läpäisylyönti.
Oulussahan pyörii tällainen kaksinperin ladderi, missä Jesse on tällä hetkellä ihan kärki kolmikossa yhdessä muun muassa Misen kanssa. Et sinällään pelaat ovat tuttuja toisillensa, mutta tällaisissa olosuhteissa, riistävässä kuumuudessa, kuivassa kuumuudessa, Masters-kilpailun yhteydessä kuitenkin yhteenotto on harvinaisuuden puolella. Et kaikki mitä on ennen tapahtunut, niin kirjoitetaan uusiksi nytten. Niin kuin näki äsken Jessen pisteen muodossa, Jessellä nyt on hyvä momentum päällä, missä joutuu taistelemaan. Hienoja hakuja jälleen kerran, mutta ei auta. Ei auta, loistava pallo. Siinä Jesse kumosi Misen aikaisemmin saaman tulimerkin ja nyt on lähellä itse saavan saman. Tulimerkellä kuvasi tämän urheilijan flow-tilaa. 16-11. Ja sieltä Jessen päälle syttyy tulimerkki. Urheilija saavuttaa maksimaalisen suorituskyvyn rajavallin. 17-11 Jesselle. Ihan milleistä kiinni tämä. Katsotaan, saako Mise kurottua eroa umpeen. Sieltä Mise laitto millin tarkan kahden käden topspin lyönnin aivan rajan juureen. Mutta oli ilmeisesti hieman yli. Jessen tulimerkki jatkuu. Ja niin kuin tuleen kuuluu, niin suorituksien painavuus on systemaattista. 18-11. Hyviä hakuja Jessellä tulimerkin voimin, mutta ei saanut viimeistä kammittua. Yksitoista, 18. Misellä 11 pistettä. Viime vuoden Masters kaksinpelitittelissä Mise oli kakkossijalla. Tällöin voitti Aleksi Autti kilpailun. Tänään Mise on miettinyt, että kirkastaisiko mitalian. Pääsi Simua vastaan finaaliin. Aivan älyttömän loistava pallo. Mutta jos Jesseltä kysytään, niin pronssi pelipaikka on Miselle se mieluisempi vaihtoehto. Kentällä tehdään jatkuvasti urheilun piirissä uusia legendoja, niin myös pickleballin parissa. Ja sieltä tuli Jesseltä aivan uskomaton rajaa pitkin piiltävä lyönti. Kaksi tulimerkkiä, 19 pistettä. Kaksi pistettä vielä Jesse vaatii voittoon. Cat and Mouse-pelissä Jesse oli tällä kertaa hieman etevämpi. Ottelupallo. Kissa. Kissa tuli ruutuun. 20 pistettä. Ja hieno lopetus. Jesse Korhonen 21. Mikko Viitajylhä 12 vai 11 pistettä. Jesse etenee Masters, seikkailija Masters 2024 finaaliin ja vastassa on Simo Leppänen.